Suomeen tarvitaan pitkäjänteinen teollisuuspoliittinen ja elinkeinopoliittinen ohjelma. Tällä hetkellä Suomea vaivaa se, että kummallakaan sektorilla ei keskeisillä toimijoilla ja valtiojohdolla ole selkeää näkemystä siitä, millä tavalla Suomea vietäisiin eteenpäin. Sellaisen ohjelman pitää olla pidempi kuin yhden vaalikauden, ja siihen pitää sitoutua kaikkien keskeisten toimijoiden. Ei voi olla sillä tavalla, että teollisuus- ja elinkeinopolitiikkaa Suomeen synnytetään aina uudestaan, kun vaalit on käyty. Oikeastaan yksikään Wärtsilä-Marinen konkurssin jälkeisistä omistajista ei ole halunnut investoida telakkateollisuuden kilpailukyvyn ja kannattavuuden ja tuottavuuden kehittämiseen. Ja toinen on tietysti se, että ei tällä hetkellä Suomessa poliittisten päättäjien asenne ole kyllä sellainen, että sillä tuettaisiin meriteollisuuden kehittymistä ja ylläpitämistä Suomessa. Että oikeastaan joka osapuolessa on vähän sellainen asia, että voi katsoa itseänsä peilistä. Niillä keskeisillä laivarakennusalueilla, joissa suomalainen laivarakennusosaaminen on ehdotonta maailman huippuluokkaa, juuri siellä on kysyntä kasvussa.